Kaiser polvenkoukistuslaitteen oikeaoppinen tekniikka ja laitteen säätö. Aloita säätämällä laitteen selkänoja eteen tai taakse vivusta. Säädä sitten nilkan pehmuste eteen tai taakse niin, että se tulee pohkeen alkuosaan. Aseta sitten reisituki etureisien päälle tiiviisti vapauttamalla tapin. Säädä haluamasi vastus plus- tai miinuspainikkeesta. Tuo kantapäätä kohti pakaraa ja palauta rauhassa. Helpottaaksesi laitteeseen menemistä voit aloittaa nollavastuksella, jonka jälkeen voit lisätä vastuksen halutulle tasolle. Voit säätää vastusta kesken liikkeen, esimerkiksi eksentrisessä vaiheessa, jos haluat siihen lisäkuormaa. Paineilmavastus mahdollistaa nopeiden liikkeiden tekemisen, joten se sopii erinomaisesti nopeusvoiman harjoittelun lisäämiseen treeniohjelmaasi.